No niin, saisiko korona-aikaa tuossa kun vietetään, niin vähän tuossa vähän lyhyttä tuommoista, miten voi kotona voida oikeastaan reenata. Tästähän punttityyppistä ja nyt vähän tuossa sitten ja miten kotioloissa te 10 tonnia reenaa, mutta se on tärkeää, että se punttireeniäkin pystyttäisiin tekemään myös kotona ja tälleen vähän tässä vähän lyhyen videon tässä nyt ja audiokin toimii nyt erittäin hyvin. Tää on varmaan syvä kyykkylä tai niinku kyykky. Aloitetaan ja kahden sarjana ja tää ihan tosta ja mahdollisimman suorana yrittäis olla, että selkä pysyisi mahdollisimman suorana, ettei kovin paljon notkus. Tämä nyt semmoinen anatominen ohjelma, eli kahden sarjana, 5 tein nytten ja tehdään toinen 5 vielä tossa. Ja tässä on 20 kilon kahvakuula. Erittäin hyvä, suosittaa tämmösen niinku kotireeni, erittäin hyvä tämmönen hankkia ja nyt otetaan ihan tämmöstä niinku, tää on ihan lyhyt semmonen palautus voi olla ja tää on vähän kahden tyyppisiä maastavetoja, ihan tämmöstä niinku ihan samantyyppisellä ohjelmalla, että kahden sarjana otetaan, tämä tuntuu todella niin kuin kovalta, otetaan monta sarjaa tähän ja sitten otetaan pelkästään vain kädet, otetaan nyt. Otin tuo 2 sarjaa otettu nyt, niin. Elikkä se on sitten näin. Ja sitten otetaan maasta ihan nousuja, että se on niinku tavallaan niinku punttia nostettas maasta, niin otetaan semmoinen tempauksena, mutta ihan tähän nostetaan niinku ihan tälle tasolle, että niin mennään nyt ihan tässäkään tuo kameraa vähän. On vähän niinku ältä sama asento niinku punttia nostettais ja pitää olla niinku se asento semmonen niinku painonnosto, että sanoo, että se olla niinku tavallaan lähtevä, että se on niinku jännityksessä siinä niinku siihen tankoon tai nyt on tää kahva kuulaan, että niin tavallaan niinku ja voi videolle voi sanoa, että jos teen jotain väärin, että yritän tuossa nyt näyttää. Ei ole
itselläkään valmentajaa, mutta ihan itse itseni valmentaa, ja se on helpompihan se olisi tietenkin, mutta toinen sarja, eli 5 tässäkin tehdään nyt näitä. Tämä on ihan extemporina, että mä en ole suunnitellut mitään kaavaa, että otetaan tuon sitten vaikka, tässä on tuo käsipainoikin, niin niillekin ottaa tuo. Tein tässä samalla vähän reeniä itsekin, kun tätä videoa teen. Että joo. Otetaan tuossa nyt sitten tässä kameraa varmaan vähän tää vähän eri asentoa, että eli otetaan tää vähän kääntäs nyt, eli kahvakuulilla, ei kahva kuin käsipainolla. Nääkin mä oon ihan vite piksanut näitä, että kunhan tää 8 kiloa, kunhan tää painaa vissiin. Tää on vaikka ihan kävely täällä. Ihan laitan keittiöä, sitä päin tulemaan sieltä. Tälleen vaan kolohuonetta hyödyntää. Tää on tämmönen kävely, eli askelkyky kävely kahvakuulinen käsipainojen kanssa. Tämän voi tehdä myös kahvakuulan kanssa, mutta se maksimi on 8 kiloa, että tuo 20 kilon kahvakuula on tehty vain tuommoiseen, ja se pitää olla kaksin käsin kiinni, että se on liian painava. Et siinä rikkoo käsiä, jos on yhdellä käällä, se on kahdella käällä, pitää olla tämmönen paino. Joo, ei oteta näitä paljon, että ja sitten ihan tämmönen, ihan tää perusjuttu, mitä käsipainolla, käsipaino joo, että ihan tää on niinku, tässä nyt tää nousi tehdä tälle, niin tässä täytyy olla niinku varovainen tää liikerata, ettei riko käsiä. Toiselle puolelle.
Ja sitten on tämmönen, tähän ylös mä tähän kamerakulmaakin vähän vaihtaa. Riittäisiköhän se, jos se... Eli sitten otetaan tämmönen, kun... Ei ihan kokonaan se kamera, mutta olennainen saadaan kuitenkin tuo. Tehän näitäkin kahden sarina. Eli 5 tehtiin nyt tonne ja... Ja tämä nyt rupeaa tuntumaan tässä, että oikeasti tulee. Kyllä näitä pienillä painoilla ja toi 20 kilon kahvakuulakin, niin se on aika järeä. Et kannattaa ostaa kotiin tämmöisiä vehkeitä. Jos varmaan levypainotuskin ei kannata, kun ne on jos on yksi kerrostalo, niin rupeat siinä 5 aikaan kolistelemaan aamulla niitä niin, ja muutenkin, että se voi olla, että minkä että mä käyt saa täällä vamman mahtuu niitä mihinkään. Että. Otetaan sitten tässä sitten kuntopalloa sitten vaikka tuossa otetaan. Vähän sillä otetaan nyt. Tässä näitä toisia tästä vähän. Saataisiko sitä vähän lähemmäksi? Kummallispuolelle mä jään nyt sitten. Suunnilleen tossa. Eli tää on nyt sitten vatsoja. Eli... Katsotaan kuinka monta mä pystyn ottaan tossa, ootko vähän aikaa tehnyt, niin... Tää on vaikka tossa... Eli mulla on 4 kilon kuntopallo, joka on aika hyvä. Kannattaa myös hankkia, että nää hintavia on, mutta niillä on kyllä useamman vuoden ja vuosien käyttö. Varsinkin kun itse käytätte, niin ne tuskin kuluu sitten samalla lailla kuin siellä hallilla jossakin on ne pallot. Niin eivät ihan samalla lailla kuitenkaan kulu, että ellette nyt sitä lainaa sitten jollekin jatkuvasti. Että. Eli sun pitää jalat suhtkot suorana, että ei tule pysyisi niin kuin, että saadaan paine piettyä hyvänä. Että. Että näillä sitten otetaan sitten näitä muita kiertojuttuja, mitä on mahdollista tehdä. Ja otetaan ihan näin, että lähdetään täältä. Tää on vaikka 20 tai 10. Joo.
se 10 vaan, kun ei vähän aikaan tehnyt, niin mä saan jo. Ja joo, sit otetaanpas tuolla kloppua ottaa. Elikkä siihen otetaan sitten ihan kuminauhaa otetaan nyt, että tämmöisellä sitten kävellään vaikka tuossa sama matka tuossa kuin tuolta keittiöstä, niin samalla. Ja sitten jo. Ja tämä laitetaan taas vähän kuvaamaan vähän jalkoja, kun laitetaan nimenomaan jalkoihin kiinni, että saisi tuon kuvakulmankin sieltä, niin ainakin sitten vähän paremmin kuitenkin. Eli sidotaan tänne jalkojen ympäri, että tämä on aika hyvä tämmönen, saadaan vahvistettua eli laitetaan vastusta. Rupeaa niinku sivusuunnassa mennään niin kuin ehkä alkuun tuossa ja vähän vaihdellaan. Joo, ja yksi on nyt me kanssa täytyy näillä kanssa tehdä, se on semmonen niinku kyykkääminen esimerkiksi näillä, niin voidaan tehdä kans niinku näin, niin kun se on tuolla jalkojen välissä, niin tehdä tämmöstä, niin tää on se, kun kivasti ottaa niinku näille en tosiaan tohon nyt sitten enempää nyt sitten, mutta tässä aika hyvät vinkit, miten voidaan niin kuin kotioloissa tehdä tämmöistä punttireeniä ja reenata, että lämmin voi tulla, lämmin varmasti tulee, kun mutta hankikaa niin kuin noin 20 kilon kahvakuula, sitten joku 8 kiloa voisi olla siinä, tai käsipainot 8 kiloa. Ja niin sitten se kuntopallo, joka 4 kiloa. 4 kiloa varmasti on ihan aikuisille ja näille, jotka on paljon tehnyt, niin se 4 kiloa on ihan hyvä. Sitten kuminauhaa ja mitä kaikkea muita teillä on, niin sitten tämmöistä. Niin nyt kun nyt on tämä korona-aika, niin salille ei välttämättä pääse ja se voi olla rajoitukset ja nyt on, niin näin voidaan reenata myös kotona. Ei ole mikään ongelma.
Mutta ei sen enempää, että jaan tämmöisen nyt sitten tähän niin kuin aikana ja vaikeana aikana ja että miettiä, mitenkä myötenkin tämä korona herättää, että tarvitaanko meidän olla niin kuntosalista riippuvaisia, että pystytään reenaamaan myös muissakin olosuhteissa, että se ei pakko ole sillä salilla, että voidaan reenata kotona ja esimerkiksi 10 000 kerran viikkoon se 10 000 ja 10 000 matkaa ulkona juosten, että se on siihenkin on sitten tämmöisiä kelloja, mistä voi sitten, mun tietysti ei ole älypäätä urheilukello, että se voi katsoa matkan, että kuinka pitkä mennyt. Mutta ei se enempää, että mutta näillä mennään nyt sitten. Moi.